Arvoisa rouva puhemies! Terve talous on hyvinvointiyhteiskunnan perusta, ja on äärettömän tärkeää, että tässä salissa puhutaan talouspolitiikkaa, jota tehdään näinä vuosina erittäin tiukassa raossa. Se on valitettavasti käynyt selväksi, että ennen vaaleja ja vaalien jälkeen sosiaalidemokraattisen puolueen talouspolitiikan uskottavuus on pyöreä nolla. Te ette julkaise oman vaihtoehtonne puolueettomia arviointeja. Te yhdessä puheenvuorossa täällä vastustatte joka ainoaa sopeutuspäätöstä. Te olette vastustaneet kaikkia rakenteellisia työmarkkinoiden ja sosiaaliturvauudistuksia, joita hallitus vie eteenpäin, ja sitten täällä sen lisäksi taivastelette velkatahtia. Tämän hallituksen talouspolitiikka ei ole miellyttävää, se ei ole mukavaa, mutta se on vastuullista. Se on välttämätöntä, jotta Suomi säilyy hyvinvointiyhteiskuntana. Kysyn eurooppaministeriltä, kun te kuljette laajasti Euroopan kentillä, miten Suomen taloudenpitoon muut jäsenmaat ja komissio suhtautuvat, kun näyttää siltä, että olemme vaarassa joutua alijäämämenettelyyn?